Hei kuulijat! Tänään minulla on vieraana erittäin monitaitoinen henkilö. Olen saanut tänne haastateltavaksi Tuija Räisäsen. Tervetuloa Tuija. Kiitos. Ja Tuija on hyvin kiinnostava henkilö, koska hänen mielenkiintonsa eivät niin kuin rajoitu yhteen alueeseen, vaan hän ikään kuin tarkastelee maailmaa erittäin monesta näkökulmasta. Kohta kuulemme lisää. Mutta Tuija, ennen kuin aloitetaan, niin voisitko lyhyesti esitellä itsesi? No, mä oon tämmönen varttuneempi nainen, yrittäjä, ollut jo vuodesta 1996. Olen ehtinyt yrityksessäkin vaihtaa alaa jo tässä muutaman kerran ja sitten pitää useampaa alaa yhtä aikaa päällä. Ja nyt on taas tullut ihan uusia ideoita tänä keväänä, että vauhti vähän taas kiihtynyt. Perhettä on 2 aikuista lasta ja aviomies ja koiraa ja hevosta ja siinä ne onkin. Missä sä asut? Onko sulla oikein niin kuin tämmöinen paikka, missä voi tosiaan hevosia pitää? Vai? No mä asun Keravalla, mutta mun hevonen on täysihoitotallissa. Mm-hmm. Eli se ei ole niin kuin kotipihassa. Kuinka usein sä käyt talleilla? 4-5 kertaa viikossa useimmiten. Välillä jää sitten, että tulee jotain muita kiireitä, niin sitten voi mennä vähemmäksi 3 kertaa. Mutta se on kyllä ihana. 3 kertaa käyn, että se on ihan minimi. Onko sulla ihan oma hevonen vai? Miten Joo, mulla on semmoinen valkoinen arabitamma. Mm-hmm. Semmoinen söpöliini. No, mua kiinnostaa, että miten sä alun perin ajaudut tänne hevosharrastuksen pariin? Mikä sua veti? No, se oikeastaan lähti semmosesta, että mun sisko kävi nuorena koululuokan kanssa jossain hevostallilla. Ja sitten mä vaan jotenkin sen jutuista innostuin. Se oli ikään kuin se olisi ollut mulle jossain asetuksissa jo, että no niin, sinähän innostut hevosista, kun vaan hoksaat sen. Ja sitten mä itse aloinkin käydä. Sisko jätti siihen 1 kertaan ja minä rupesin käymään alkeiskurssilla vuodesta 1973. Olen hevostellut enemmän tai vähemmän. Siis tämä on aivan mahtavaa. No, miten teillä tapahtui niin kuin tämmöinen vaihto, että sisko oli ensin ja sinä menit perässä? Joo, mä imin siltä tämän jutun, että tuosta minä haluan innostua. Ja no, se on nyt kestänyt muutaman 10 vuotta. Siis todella hyvin se on kestänyt, että jokuhan saattaisi lopettaa tämmöisen alkuinnostuksen jälkeen. Mutta hevosethan vetää ja sen tiedän, että hevoset on erittäin älykkäitä eläimiä. Ja kun sä käyt niin usein tuolla hevostalleilla, niin varmasti, tuleeko sulla oikein ikävä niitä hevosia tai sitä sun omaa hevosta? Joo, on semmoisia hetkiä, että voi kun pääsisi nyt sen luo ja sitten se semmoinen, että vaikka sulla on vähän kiirettä ja stressiä, niin sitten kun astuu vaikka tallin ovesta sisään ja tulee ne tutut tuoksut, tallit ei haise pahalle yleensä, niin sitten on ihan, mä oon kotona. No niin, ei ihmekään. Sä oot niin tottunut olemaan siellä. Niin. Onko sulla muita eläimiä tai tällaisia, joita sä harrastat, niin kuin koiraakin? No, kun mä oon näkövammainen, niin mulla on opaskoira, joka on nyt kyllä eläkkeellä, että se ei ole enää töissä. Mutta en mä oikeastaan koiria harrasta, vaikka mulla on ollut koira, niin jos mä harrastan eläimiä, niin ne on hevoset. Aivan. Et mä miellän, että jos koiria harrastaa, niin sitten tekee niiden kanssa jotain tottelevaisuusjuttuja, agilityä, tämmöisiä. Joo. No mites, onko sulla ystäviä tältä hevostalleelta muodostunut? Varmaan jotain ystävyyssuhteita, muita ratsastajia? Joo, siis niin kuin aika laaja tuttava piiri. Ja Suomen hevospiirit on sen verran pienet, että hyvin paljon on tämmöistä. Ai sä tunnet sen. Joo, tunneeko sä sen? Joo, tiedätkö sen tallin? Juu. No voisitko vähän lähemmin kertoa, että mitä sä teet siellä talleella? No mä nykyään lähinnä hengailen. Kävelen, aika paljon taluttelen hevosta. Et mulla on avustaja mukana niihin hommiin, vaikka mä yksin pystyn hevosen harjaamaan ja muuta, mutta hakea se laumasta tai lähinnä ottaa portilta. Se tulee aina vastaan, kun mä menen sinne. Se on siellä ihan silleen, niin kuin, että mamma, tuu hakee mut. Ratsastelen aika harvakseltaan ja
se on mun semmoinen terapeutti, se saa mut hengittämään hitaammin ja se saa mut olemaan läsnä siinä paikalla. Se on opettanut sitä, se on hyvin herkkä hevonen, niin se aina kertoo mulle, jos mä alan olla liian kiihdyksissä, niin se kyllä niin kuin näyttää sen jollakin tavalla, että no niin mamma, yritäs nyt siinä. Eli se on tämmöinen henkilökohtainen coach ja terapeutti ja meditaatioapulainen. Eli teillä on tämmöinen ihan niin kuin yhteys keskenään. No kyllä on joo, että kyllä se on ollut mulla 17 vuotta. Joo. Mites tunneeko sä, että hän ymmärtää sua? Joo, siis välillä se ymmärtää niin, että ei voi kuin hämmästellä ja ihmetellä, että mistä se taas tiesi ja luki mun ajatukset. Ja niin kuin, välillä se pitää musta huolta, välillä musta tuntuu, että mä oon sen varsa. Mm-hmm. Ja sitten kuitenkin tarvittaessa mä saan sen johdon käsiini, jos on tilanne se, että nyt mun täytyy säädellä hevosen käytöstä, niin se on hyvin kiltti ja tottelevainen siinä kohdassa. Välillä se vaan ottaa niin sanotusti ohjat kavioihinsa ja sanoo, että kuule, tämä homma on paras tehdä nyt näin. Vai että, siis mä muistan, kun mä olin pieni siinä teini-iässä, missä tytöt yleensä haluaa lähteä ratsastamaan, niin kinusin vanhemmilta, että mä haluan ratsastamaan, mutta ei käy. Mulle sanottiin, että mä olin kauhean pettynyt, mutta se meni sitten ohi. Että mä toisella tavalla harrastin hevosia, mä piirsin hevosia ja tutkin hevosen osia. Että sekin niin kuin vähän auttoi sitä asiaa. Mutta onko sulla tullut näiden hevosten kautta sitten semmoisia niin kuin oheisharrastuksia vai pysättyykö se siihen hevostalleille? No ei ehkä oheisharrastuksia, mutta tämä mun hevostelutapa on vuosikymmenten mittaan muuttunut ihan radikaalisti. Mm-hmm. Eli silloin 70-luvulla, kun mä aloitin, niin se ratsastuskoulutoiminta, missä mä silloin kävin, niin se oli aika lailla erilaista kuin tänä päivänä. Ja sitten tämä niin kun hevoskilpailuissa vieläkin niin näkee välillä vähän ikävää kohtelua. Ja näkee talleilla vieläkin semmoista, niin kuin, että ei ymmärretä hevosta eläimenä. Ja mä olin itse ihan samanlainen. 70-luvun hevoskasvatuksella, niin tänä päivänä ihan häpeän, kuinka tyhmä olin. Mm-hmm. Eli vuosien mittaan sitten, niin se oikeastaan tämä mun samanen hevonen. Tämä, minkä mä hankin mulle muka kisahevoseksi. Mä kävin semmoisissa valmennuksissa. Niin hevonen ilmoitti monella tavalla, että minä en kestä tämmöistä. Ja sitten kun mulla ei ollut niin hurjaa kunnianhimoa, että mun olisi ollut pakko niin kuin jotenkin menestyä siellä, niin sitten minä käänsin takkia ja aloin tutkia niin kuin hevosta eläimenä. Ja rupesin käymään ihan tämmöisiä ihan erilaisia hevoskursseja, jossa todella niin kuin mietittiin, että mikä minä olen ihmisenä, mikä on hevonen eläimenä, mitä me voitaisiin oppia toisistamme, mitä minä opin hevoselta. Hyvin, hyvin mielenkiintoista. Joo, tässähän paljastuu sun tutkijaluonne ihan selvästi, että sä haluat perinpohjin niin kun selvittää asioita ja tutkia. Onko tämä tyypillistä sulle? No joo, kyllä tämä on, mutta se on vasta oikeastaan viime aikoina mulle oikein niin kuin itselleni selvinnyt, että mä toimin näin. Että niin kuin mun yksi tuttava sanoi ihan muutama päivä sitten mulle, että kun sä oot tommonen, että kun sä innostut jostain, niin yhtäkkiä sä tiedät siitä ihan kamalasti. Mitä kautta sä haet sitä tietoa? Kaikkialta. Mä rupean varmaan niin kuin imemään silleen tyyliin. Vähän niin kuin, että aikaisemmin en ole kiinnittänyt huomiota näihin asioihin ja yhtäkkiä mä huomaan kaikki vihjeetkin. Niin kuin, että tuoltakin voisi saada tietoa, tuoltakin voisi saada tietoa. Käytkö sä sitten heti siihen kiinni, siihen hakuun? No kyllä aika lailla, että se mikä mulla on vähän ongelmana on se, että mä oon aika kärsimätön. Että miksi ei koko maailma tule kertomaan minulle tästä asiasta heti kaikkea. Mutta sittenhän sulle jää se ilo etsiä. No sepä juu, että eikä se olisi vähän tylsää, jos maailma tulisi kertomaan kaiken eteen. Onko sulla monta tällaista hakua ikään kuin menossa erilaisista aiheista samaan aikaan? No välillä on, välillä ei. Nyt mä en enää enää sitä hevosjuttua ihan hirveästi hae ja
mä törmäilen mielenkiintoisiin asioihin, mutta mä oon ikään kuin sen kanssa aika lailla tasapainossa. Mm-hmm. Että niin kuin mä hengailen hevoseni kanssa ja sitten kun mulle tulee kaiken näköisiä eteen, että hevosen kanssa kuuluu, mä vaan naureskelen, juu, kuuluu. Me tehdään näin. Mm-hmm. Niin, kun sulla on näin pitkä kokemus hevoselämästä ja hevosten kanssa toimimisesta, niin sulla on varmasti kertynyt tämmöistä itsevarmuutta ja sitä, että juuri näin niin kuin sä kerroit, että miten hevosen kanssa on hyvä olla niin, että kohtaa sen eläimenä nimenomaan. Joo, ja sitten siinä on tietysti vielä se, että kun mä nykyään toimin lähinnä oman hevoseni kanssa, niin se on aina kavioliitto. Eli minä ja se hevonen toimitaan näin. Mm-hmm. Mutta jos mulla olisi joku muu hevonen käsissä, niin voi olla, että mun toimintatavat ei sopisi sille hevoselle. Just. Eli jokainen hevonen on persoona. Mm. On olemassa joitain ihan perusasioita, että niin kuin ihan turvallisuus ja joitain tämmöisiä ihan, sanotaanko globaaleja, että näin niin kuin toimitaan, mutta ihan muutama vaan semmoinen ihan selkeä, että näin. Mm-hmm. Loput on vähän silleen, tämän hevosen kanssa tämä asia voidaan soveltaa näin. Okei, no tuli mieleen tässä, että onko sulla nuorempia, joita opetat hevosten kanssa olemaan? No ei oikeastaan muuta kuin, että nyt kun on vähän miettinyt, että lapsenlasta voisi vähän opettaa, kun hän on vähän kiinnostunut, niin mä oon aika tarkkana, että mihin mä hänet vien, ettei hän opi niin kuin mielestäni liian kovia ja hankalia ja ikäviä tapoja. Mm-hmm. Minun oma hevonen on vähän semmoinen liian reaktiivinen lasten käsiin. Just, joo. Mä oon sen verran tiedän hevosista, että niitä pitää lähestyä niin kuin edestäpäin. Onko näin? Vierasta. Joo. Sitten kun tunnet hevosen ja tiedät mitä teet, niin voit lähestyä takaakin. Just, joo. No pitääkö siinä heti puhua tai koskettaa hevosta, kun lähestyy? Vierasta hevosta kannattaa puhutella koskemiseen. Vähän riippuu siitä, että tunnetko hevosta niin paljon, että tiedät, että voit mennä koskemaan. Niin onko ne tietyt kohdat hevosessa, mihin kosketaan? No turvallisia paikkoja, joku lapa. Joo. Selän, sieltä kun on se säkä siinä, mihin kaula loppuu, niin ne alueet, että ne on yleensä hevoselle aika neutraaleja paikkoja. Pää voi olla monelle hyvinkin hankala. Taakse koskeminen, jotkut hevoset vaan kokemusten takia saattaa olla sitten hankalia ja yrittää potkasta. Siis ihminenhän hevosen yleensä pilaa. Ei hevonen ole syntyessään vihainen ja kiukkunen. Mm-hmm. Miten kauan hevonen hoivaa varsaa? No tapana on puolessa vuodessa suurin piirtein, eli puolivuotias varsa usein vierotetaan vähitellen tammasta. Mutta sitten kun varsa saa olla tammankaan niin kauan kuin haluaa, niin kyllä se sitten sinne lähemmäs vuoteen menee ylikin ennen kuin se tamma alkaa vähän niin kuin näyttää sille, että no niin, rupeaa sitten senäistymään. Onko se hyvin kiinteä se yhteiselo? Siinä alussa. Joo. Silloin kun se varsa on pieni, niin se on hyvin kiinteitä. No niin. Ja onko aina yksi varsa, jonka hevonen saa kerrallaan? Olen mä kuullut kaksosvarsoista, mutta tämä varsominen on kyllä alue, mikä on mulle täysin vieras. Okay. Siitä mä en osaa enempää sanoa. Joo. No mitä sitten tapahtuu, jos sun oma hevonen saa varsan, niin onko siinä sitten joku hoitaja, joka... No se ei saa toivottavasti varsaa. Ensinnäkin siksi, että sillä on jo ikää niin paljon, se alkaa olla aika vanha tamma. Ja toiseksi varsan teettäminen on kallista, hankalaa. En ole rupeamassa. Selvä. Okei. No kun sä tästä mainitsit, tai minäkin päättelin, että jokainen hevonen on yksilö ja persoonansa, niin voisitko kuvailla tätä sun hevosta? Minkälainen sun hevonen on? No se on niin kuin sillä tavalla hyvin herkkä, että kun se on tämmöinen lämmin veri tai miten se sanot, no semmoinen kuitenkin niin kuin täysverirotu, että se on vanha rotu, joka on oikein herkäksi jalostettu. Se rotu on myös hyvin ihmisystävällinen. Että jos sitä vaan kohtelee kunnioittavasti, niin se kyllä kohtelee ihmistä hyvin ja on hyvin ystävällinen. Helppo saada kyllä hermostuneeksi sen herkkyyden takia.
Ja se on hyvä opettamaan semmoinen hevonen ihmistä, että kuinka ollaan rauhassa ja kuinka voi kohdella muita ihmisiäkin sillä tavalla kuin hevosta, niin tulee paljon paremmin juttuun. Mutta sitten se on myös tavallaan semmoinen aika omapäinen tapaus, että sillä on niitä ajatuksia, että hei, mä haluan nyt mennä tonne noin. Mm-hmm. Että nyt niin kuin siihen suuntaan. Ja sitten siellä joutuu joskus välillä vähän niin kuin keskustelemaan, että hetkinen, että kun tänä päivänä nyt tässä tilanteessa minä määrään suunnan ja mieluummin vauhdinkin, että pysyn perässä. Kumpi teistä on pomo pääasiassa? No pääasiassahan se minä olen, mutta mä olen se pomo, joka sitten sallii. Okay. Että mä niin kuin sallin sen olevan pomo. Just. No, mites jos joku vieras ihminen käsittelee sun hevosta, niin sehän tietenkin sen huomaa. Ja miten hän suhtautuu sitten muihin? No, hän on vähän semmoinen ehkä historiastaan, että on aika varovainen ensin vieraiden kanssa. Vähän ehkä semmoinen jopa niin kuin vieraskorea. Mm-hmm. Joo, minähän olen maailmankiltein hevonen, eikä mulla ole koskaan omia ajatuksia. Mutta sitten kun se alkaa luottaa ihmisiin, niin sitten se rupeaa tulemaan niitä, että joo, katos, mä oon tätä mieltä tästä asiasta. Ja hän on hyvin ilmeikäs. Että sanoo monet mitä mulla on niitä avustajakin ollut ja talli-ihmiset, että ei koskaan tarvitse miettiä, mitä tuo hevonen ajattelee. Et näkee kuulemma ilmeistä ihan selkeästi, milloin tykkää, milloin ei tykkää. Miten hevonen ilmehtii? Onko se silmät vai? Joo, silmien ympärille voi tulla ryppyjä. Mm-hmm. Se voi tulla hyvin pyöreäksi. Mun hevonen tykkää jopa pyöritellä silmiä. Se on kuulemma aika hurjan näköinen silloin. Korvat on semmoiset, joiden asennoista voi päätellä hyvin paljon. Nenä voi tiukentua, suuta pistää huulia tiukasti yhteen. On semmoinen tiukka ilme nenässä ja suussa ja päätä voidaan viskoa. Ja jopa koko asento, ihan se, että missä asennossa pitää kaulaa, niin kertoo niin kuin hevosen tunnetiloista ja mielipiteistä aika paljon. Miten sinä korvat? Että jos ne on taaksepäin tai eteenpäin, kumpi on niin kuin, että hän on hyvällä tuulla? No, siinä täytyy ottaa kokonaisuus huomioon. Korvat eteen voi olla, olen kiinnostunut, tai ne voi myös olla apua. Tuolla on jotain semmoista, pitäisikö lähteä karkuun. Nyt kuuntelen tarkasti. Joo. Sitten se voi myös korvat taakse olla, kuuntelen jotain, mitä on takana. Joo. Tai sitten se voi olla, olen hemmetin vihainen, kiukuttaa. Joo. Korvat on lurpottaa sivullekin, olen väsynyt. Tai toinen mahdollisuus, en välitä, haluan sulkeutua omaan elämääni, koska en kestä ihmisten hössötystä. Että hyvin paljon, niin kun niitä on hyvin, hyvin paljon. Sitten ne korvat voi heilua vielä niin kuin ropelit. Niin kun kuuntelen taakse, kuuntelen eteen, kuuntelen sivulle. Ja sekin voi kuvastaa sitten taas niin kuin joko sitä, että olen hyvin tarkkaavainen, koska tämä on liian jännittävää. Tai sitten, että olen hyvin kiinnostunut kaikesta. Onpas täällä mukavaa. Ei, mutta sähän tiedät siis kaiken. No, ei todellakaan tiedäkaan. No, mutta siis ei tämmöinen maallikko niin kuin minä ei ole mitään käsitystä. Eli just tästä korvat eteen tai korvat taakse, niin en kyllä osaisi yhtään sanoa, että kumpi on parempi. No, jos vuodesta 1973 on hevostellut, niin hävettäisi jo, jos ei ole vähän tietäisi jotain. Niin, mites niin sä sitten havaitset sen, että kosket sä ihan niitä korvia vai aistitko sä sen? No mä en itsekään tuohon aina osaa ihan vastata, mutta siis jos mä kävelen hevosen kanssa ja se kävelee sopivasti mun sivulla, niin mä pystyn ääreisnäkökentällä havaitsemaan sen korvien liikettäkin. Joo. Riippuen hiukan olotilasta, valaistuksesta ynnä muusta. Just. Mutta sitten siinä on myös niin kun se hevosen tapa liikkua. Se kertoo myös niin kun paljon semmoinen ihan kavion kopse maata vasten. Joo. Kaikki tämmöistä, minkälainen tahti. Just. Että niin kuin, varsinkin niin kuin oman hevosen kohdalla. Että tänään on tämmöinen päivä, että ollaan jostain syystä kiihtyneitä. Ja sitten taas, että no onpas tänään rento päivä. Ja sitten se kaulan asento. Se on niin kuin semmoinen, kun se on aika iso elementti kuitenkin se kaula. Että jos mä pystyn korvia havaitsemaan, niin pystyn myös kaulaa havaitsemaan. Niin sen asento ja sen pään, kuinka korkealla alhaalla, missä asennossa se on, niin kertoo paljon. No, annatko sä sitten aina välillä, jos hevonen tekee hyvin jotain makupaloja?
Joo. Ne on mun tavassa olla hevosen kanssa, niin on sitä palkintoa aika paljonkin. Joo. Ja esimerkiksi tämmöisistä asioista, että silloin harvakseen, kun mä ratsastelen, niin siihen liittyy tämmöinen hevoselle aina vähän ikävä juttu, kuin satulavyön kiristys. En ole vielä tavannut hevosta, joka näyttää siltä, että voi kun tää on kivaa. Niin siinähän mä niin kuin työnnän porkkanaa sille vähän niin kuin joka reijän jälkeen. Mä kiristän hyvin varovasti ja sitten hän on oppinutkin jo sen, että hän niin kuin välillä huomauttaa minulle, että muista, että minä olen prinsessa. Joo, muistan. Tuosta porkkana ja sitten kiristetään. Eli mä teen siitä tilanteesta niin kuin sen verran mukavan, kuin siitä voi tehdä. Onko porkkana paras herkku? No, se on semmoinen mukava, edullinen herkku, että kun paljon käyttää. Kyllä hevoset tykkää siis porkkanasta. Melkein suurin, no kaikki voisi sanoa. Joo. Mikäs noin muuten perusruokana on? Onko se heinä? Heinä on hevosen tärkein perusruoka. Ilman heinää hevonen ei oikeastaan, no voi elää niin sanotulla heinäpelletillä, mutta ei kauaa, se ei suolisto kestä semmoista pellettiruokintaa kovin pitkään. Mm-hmm. Se heinä. Joo, eli hevonen on kasvissyöjä. Se on ihan kasvissyöjä, kyllä. Kun ajattelee hevosen jykevää runkoa, niin se on vähän erikoista. No joo, ja sitä heinää meneekin sitten päivässä. Niin kuin no mun hevonen, kun se on aika pienikokoinen, niin se syö ehkä semmoisen 6-8 kiloa. Vähän isommat hevoset 15 kiloa heinää. Että kyllä sitä sitten syödään. Ja kesällä tietysti vihreä ruoho, jos pääsee vaan laitumelle. Niin. Miten sitten, onko vesi se juoma? Joo, ja vettäkin menee monta 10 litraa päivässä. Mm. No joo. No mutta sitten sillä hetkellä, kun sä et ole siellä tallella, niin siellä on sitten joku hoitaja, joka antaa ruokaa. Joo, eli se on niin sanottu täyshoitotalli, jossa hevonen viedään aamulla ulos, laitetaan jopa tämmöistä loimea päälle tarvittaessa, jos on huono keli. Ja jaetaan ne ruuat sisälle ja ulos. Haetaan illalla takaisin sisään. Katsotaan tietysti samalla, että mikään ei ole pahasti, ei onnu, ei ole haavoja. Mm. Eli voin olla tallilta pois päiväkausiakin. Hyvillä mielin. Mutta olen ollut hevoseni kanssa niin sanotulla itsehoitotallilla. Ja sitten kun mulla ensin oli siellä, että yksi ihminen hoiti sen, että se oli ikään kuin täysihoidossa, vaikka se oli itsehoitotalli. Sitten tämä ihminen keräsi omat hevosensa kasaan ja osti oman paikan ja lähti sinne. Niin sitten mä jäin niin kuin sinne itsehoitopaikalle ja niin mä vaan sitten opettelin ne rutiinit niin, että mä pystyin ne tekemään. Mutta oli se vähän hidasta ja oli se välillä vähän hankalaa, mutta kaiken näköisillä keksinnöillä sitä sitten vaan tehtiin. Ja tähän yllättäen päättyikin raikas keskustelutuokiomme teknisistä syistä. Meillä oli paljon tässä juteltavaa muutakin, mutta näin vain nyt sattui käymään. Olen pahoillani, mutta ehkä tapaan Tuijan vielä jossain toisessa yhteydessä, niin jatketaan juttelua hevosista. Kiitos Tuija. Hei hei kaikki kuulijat.